Viime viikolla oli isoja muutoksia, isoja liikkeitä, niin tänään vedetään vähän iisimmin ja tehdään tämmöinen ihan perinteinen Traders Club-jakso. Tervetuloa taas Traders Clubin pariin. Täällä Jukka ja meikäpoika taas keskustellaan osakemarkkinoista ja siitä, että miten me saadaan susta parempi treidaaja. Tänään luvassa pörssit nyt tosiaan markkinakatsausta ja totta kai myös salkkukatsausta. Eli ihan normaaliin tapaan lähdetään sieltä graafien puolelta liikkeelle. Noniin, sitten SP500 ja päivägraafit ja vihreä viiva osoittaa tämän viimeaikaisen laskutrendin tässä ja aika ikävästihän me tuonne 200 liukuvan alle valahdettiin, vaikkakin sieltä aika nopsaa sitten pompahdettiin ylöspäin. Et siinä sitten tämä vihreä trendiviiva otti taas sitten kopin tuosta hinnasta ja hinta on nyt jarruttanut tämän rajun nousun jälkeen ja hakenut hieman taas sitten huilia tuossa noin. Ja 50 liukuva, se aika näppärästi on pitänyt hintaa tuossa otteessaan, että se ei ole ainakaan lähtenyt hinta sen alle valumaan tästä näin. Et näetkö sä, että tämä olisi nyt tämä tämmöinen niin kuin jonkin sortin bullflagin muodostumassa tässä vai onko tässä nyt sitten taas tämmöinen kuolleen kissan pomppu niin sanotusti? Jo viimeisen viikon aikana tuo hinta on oikeastaan pysynyt aika hyvin tuossa niin kuin ylhäällä. Et jos miettii sitä, että miten vahva toi toissa viikolla nähty nousuliike oli, joka päätyi tänne perjantain, ja sen jälkeen oikeastaan mentiin enemmänkin sivuttain, kunnes taas tuossa viime perjantaina saatiin tämä kynttilä, joka rikkoi kaikki nämä aikaisempien päivien kynttilät viime viikolla ylöspäin, ja noustiin taas uusille tasoille, ja siinä mielessä tämä on niin kuin positiivinen kehitys, että näin vahvan nousuliikkeen jälkeen ei saatu mitään isompaa myyntipainetta kuitenkaan tuolla markkinoilla, eli siinä mielessä tuo markkina vaikuttaa aika vahvalta, ja mitä viime perjantaina tapahtui on, että noustiin myös tämän edellisen huipun yläpuolelle. Eli käytännössä nähdään se niin kuin tietynlainen trendimuutos, että ollaan ehkä siirrytty siitä, että aletaan tekemään korkeampia pohjia ja korkeampia huippuja markkinoilla, että enää ei tehdä alempia pohjia ja alempia huippuja. Ja mä piirsin tämän laskevan trendilinjan tähän oikeastaan sen takia, että ennemminkin kuvastaa sitä viime kuukausien trendiä, mikä tässä on ollut käynnissä. Ja niin kuin ehkä ennemminkin myös sen takia, että tämä näyttää sen, että milloin viimeistään tämä laskeva trendi rikkoutuu. Että on ehkä lyhyellä aikavälillä tämmöinen potentiaalinen vastustaso, jonka uskon rikkoutuvan ennemmin tai myöhemmin. Että en sinällänsä niin kuin pidä tätä niin kuin negatiivisena asiana tässä, vaan ennemminkin merkkinä ja signaalina ja oikeastaan viimeisenä tämmöisen niin kuin negatiivisena faktorina tässä, joka paljastaa sen, että tämä viimeisetkin niin kuin negatiiviset rippeet rikkoutuu tästä niin kuin negatiivisen trendin potentiaalit siinä vaiheessa, kun tämä rikotaan ylöspäin. Ja nyt kun ollaan tosiaan tultu näin vahvasti täältä pohjasta tänne laskevalle trendiviivalle, niin tämä voi olla, että tässä hetken aikaa mennään sivuttain ja muodostaa nimenomaan sitä bullflagia, minkä tuossa äsken mainitsit. Eli se on niin kuin positiivinen skenaario, mitä tässä voisi tapahtua, että muodostetaan jonkunlainen bullflagi tässä seuraavaksi ja sen jälkeen otetaan taas seuraava leki ylöspäin. Ja mitä tässä nyt niin kuin tapahtuu seuraavien päivien ja viikkojen aikana, niin kauan kun tämä hinta pysyy täällä suhteellisen ylhäällä, niin nämä kaikki liukuvat keskiarvot taas mukavasti kääntyy ylöspäin ja hinta on kaikkien niiden yläpuolella, eli trendi on hyvinkin niin kuin positiivinen siinä vaiheessa. Ja vaikka korjattaisiin jonkun verran alaspäin, niin sekään ei niin kuin riko tätä trendiä mihinkään niin kauan kuin tehdään korkeampi pohja kuin tämä edellinen. Eli käytännössä vaikka me tultaisiin tänne 4300 vielä tämän viime viikon pohjien alapuolelle, niin sekään ei tätä nousevaa trendiä välttämättä riko yhtään mihinkään. SP500 nousuahan on pitkälti selittänyt just nämä isot firmat ja nimenomaan tekkifirmat. Ja jos me katsotaan Nassea, niin täällähän toi trendi, mikä nyt on ollut, mikä osoittaa, vihreä viiva osoittaa, niin sehän on rikottu. Ja ainakin nyt tämän kuvion perusteella näyttää siltä, että nimenomaan nämä isot tekkifirmat, niin ainakin haluaisi jatkaa ylöspäin. Ehdottomasti, että kun katsoo tätä isompaa trendiä tuolta vuoden takaa, niin kyllähän tässä niin kuin selkeästi ollaan nousutrendissä, vaikka ollaan nähty tämä korjausliike viime kuukausien aikana. Ja kun miettii tätä, että mitä 2 viikon aikana noustiin näin vahvasti ylöspäin, niin ollaan melkein niin kuin korjattu jo takaisin tänne heinäkuun lopun huippuun. Et periaatteessa tämä 2 kuukautta kestänyt lasku on muutamassa viikossa kuitattu ylöspäin, joka ennemminkin vaan kuvaa sitä, että ollaan todennäköisemmin siinä pidemmän aikavälin nousutrendissä, koska silloin ne on vahvempia ne liikkeet siihen sen päätrendin suuntaan. Ja tämä näyttää erittäin positiiviselta, ja kuten sanoit, niin nämä teknologiafirmat on ollut erityisen vahvoja, ja jos katsotaan sitä ihan niin kuin sektorina,
niin nähdään, että nämä teknologiafirmat on käytännössä täällä kaikkien aikojen huipussa, ja tämä on se kaikista isoin sektori, mikä on myös siellä SP500 puolella, ja tämä on itse asiassa tuplasti suurempi kuin se toisiksi suurin sektori. Eli kun miettii sitä, että kuinka vahva markkina on, niin jos se kaikista suurin ja selvästi suurin sektori tekee täällä kaikkien aikojen huippuja, niin on aika vaikea puhua mitenkään erityisen heikosta markkinasta. Et yksittäisten osakkeiden kohdalla tämä ehkä vielä korostuu, ja niin kuin Microsoft maailman toisiksi suurimpana firmana, joka tällä hetkellä itse asiassa saavuttaa Applen markkina-arvoa ja on enää ihan noin vähän yli 100 miljardin päässä Applen markkina-arvosta ottamassa Applea kiinni ja tulossa ehkä maailman suurimmaksi firmaksi taas, niin tekee päivästä toiseen kaikkien aikojen huippuja täällä, niin siinäkin mielessä on vaikea nähdä, että tämä markkina olisi mitenkään erityisen heikko, kun nämä johtavat osakkeet tekee kaikkien aikojen huippuja. Säkö et näe, että pienien yhtiöiden paino tuolla isoissa indekseissä olisi kumminkaan niin arvokas sitten, että se jaksaisi painaa indeksitasolla nämä kurssit laskuun? Pienyhtiöt on tosiaan ollut heikompia, ja Russell 2000, jos katsotaan, niin viime viikolla, kun isommat indeksit meni taas uusiin huippuihin, niin täällä kyllä korjattiin alaspäin. Tämä on tietty niin kuin hieman huolestuttava merkki, mutta kuten ollaan aikaisemmin puhuttu, ne pienyhtiöt niin ennemminkin alkaa vaikuttaa arvostuskertoimien perusteella aika edullisilta, ja sitä kautta voisi ajatella, että ne liittyy siihen isompien yhtiöiden nousuun ennemmin tai myöhemmin. Ja sitä kautta omalta osaltaan itse asiassa tukee sitä nousua sitten siinä vaiheessa. Heikkouttaa siinä mielessä kyllä, että tämä nousun vahvuus viime viikolla hieman heikkeni sitä kautta, että se ei ollut enää niin laajalasta, vaan että nuo isommat yhtiöt taas vei indeksejä ylöspäin ja pienemmät oikeastaan korjasi tätä vahvaa liikettä ylöspäin, mikä nähtiin silloin aikaisemmalla viikolla. Et nyt olisi hyvä nähdä, että tämä ei alkaisi tekemään jälleen uusia pohjia, joka voisi avata oven silleen, että olisi pääindeksissäkin nähtäisi vähän isompaa korjausliikettä taas sitten alaspäin. Korothan on varmasti vaikuttanut isolta osalta siihen, että minkä takia nimenomaan nämä pikkuyhtiötkin on ottanut niin paljon turpaan tässä viime aikoina. Ja nythän kun me nähtiin, että korot nousi tonne yli 5% Jenkeissä, tämä 10-vuotinen, niin nyt sitten kun ollaan tultu sieltä alaspäin, niin todennäköisesti jos korot pysyy alle 5, niin se ei tule vaikuttamaan osakkeisiinkaan, koska voisin ainakin veikata, että kaikki Exceliä pyörittelevät tyypit, niin he on ottanut jo huomioon tämän jopa 5% koron omissa laskelmissaan. Sitten siinä vaiheessa, jos tuo 5% raja rikotaan ylöspäin, niin sitten totta kai tilanne on taas uusi, mutta niin kauan kun pysytään täällä alle 5%, niin koroillakaan todennäköisesti ei ole ihan hirveästi merkitystä. Joo, mä luulen kanssa samoin, ja mä luulen, että tässä oli kyse siitä, kun koko ajan tehtiin ikään kuin 15 vuoden huippuja näissä koroissa, että se toi niin kuin tietynlaista paniikkia tuonne markkinoille, että kuinka korkealle ne voi vielä nousta, ja niin kauan kun taas pysytään täällä alle 5%, niin se ei aiheuta niin kuin isompaa heilahtelua tuolla markkinalla, mutta sitten jos ne nousee uudestaan tuonne 5% ja lähtee tekemään taas uusia huippuja, niin sitten siitä tulee semmoinen tekijä, jota markkina alkaa taas pelkäämään, ja se aiheuttaa painetta tuonne osakkeisiin, mutta niin kauan niin kuin näin tapahtuu, niin mä luulen, että ollaan niin kuin ihan hyvässä tilanteessa. Ja jos katsotaan näitä muita, mistä me ollaan puhuttu tässä viimeisten kuukausien aikana, mitä kannattaa seurata, niin öljyhän on ollut yksi, ja tässä on taas niin kuin tapahtunut positiivista kehitystä, eli tämä vahva nousu, mikä me nähtiin täältä alle 70 tonne $95, niin se on oikeastaan kääntynyt aika vahvaankin laskuun, huolimatta siitä, että mitä tuolla Lähi-idässä tapahtuu, eli tuossa periaatteessa näkyy toi Hamasin hyökkäys, miten se pomppasi se öljyn hinta hetkellisesti, mutta on sen jälkeen kääntynyt aika vahvaankin laskuun, eli tämä on niin kuin sen inflaatiokehityksen kannalta taas aika positiivinen tekijä, ja nyt huolimatta tässä geopoliittisesta epävarmuudesta, niin öljyn hinta ei kuitenkaan raketoi, ja katsotaan myöhemmin kanssa, kun puhutaan vähän inflaatiosta, niin miten se vaikuttaa tuohon bensan hintaan, joka on käytännössä se komponentti, mikä siellä kuluttaa hintaindeksissä taas on, että siellähän ei öljy itsessään pelkästään ole. Eli se on itse asiassa bensan hintaa jopa laskenut enemmän vielä, kun tämä öljyn hinta on enemmänkin lähellä noita tämän vuoden pohjia siellä. Ja sitä kautta se antaa niin kuin helpotusta siihen inflaatiopaineeseen, kun se pelko oli täällä, kun mentiin syyskuussa tänne yli 90, että tästä tulee taas jonkunlainen niin kuin inflaatiopurskahdus, joka kasvattaa tätä
pelkoa ja painetta, niin tämä alkaa näyttää syvältä niin kuin tämä puoli. Ja se toinen asia, mistä me ollaan puhuttu, on noi pankit, mitkä on ollut se pieni riskitekijä tuolla markkinoilla. Niin tässä nähdään oikeastaan, että tämä pankkisektori kokonaisuudessaan, niin tämän vahvan laskun jälkeen, mikä oikeastaan on aika samantyyppinen lasku, mikä tuolla Russell 2000-indeksissä nähtiin, niin nämä kuitenkin pomppasi aika vahvasti ylöspäin. Ja nyt viime viikon aikana, vaikka Russell 2000-indeksi taas laski selkeästi alaspäin ja korjasi sitä vahvaa liikettä ylöspäin, niin nämä pankit on pysynyt aika vahvana. Eli tämä taas on aika hyvä tekijä, että se heikkous ei ole nyt levinnyt sen suuremmin tänne pankkeihin ja nämä ei jatka alempien pohjien tekemistä ainakaan tällä hetkellä. Eikä ole korjannut viimeisen viikon aikanakaan isommin alaspäin ja on oikeastaan tällä hetkellä niin kuin kaikkien liukuvien yläpuolella. Et siinä mielessä semmoinen akuutti niin kuin pankkien hätä ei tällä hetkellä ainakaan heijastu tuolta osakkeiden hinnoittelusta. No sitten Bitcoin, se on nyt aika kovaa tämän viimeisen kuukauden tässä noussut, että tuli jotain fake newsia ensin siitä, että ETF-luvat olisi mennyt läpi ja sen jälkeen varmaan sitten spekulaatiot on vaan koko ajan entisestään ottanut lisää vauhtia ja koko Twitter on täynnä kiimaa siitä, että kohta se ETF tulee ja ensi vuonna on halvingia ja kaikkea muuta tämmöistä hyvää katalyyttiä ton hinnan nousuun ja varmasti ne on osaltaan vaikuttaneet sitten tähän kovaan nousukiitoon. Ehdottomasti, että periaatteessa alkaa olla nyt tämän vuoden päivät, kun Bitcoin teki pohjan. Tuolta pohjalta nousu on 143%, eli tämä on selkeästi kääntynyt ihan supervahvaan nousutrendiin, niin kuin tästä näkyy, ja tämä viimeisen kuukauden liike on ollut aika vakuuttava ylöspäin, ja käytännössä siellä niin kuin pidemmillä timeframeilla nähtiin, että tuossa 30 000 päällä on tosi paljon vastusta, ja nyt kun siitä ollaan päästy selkeästi läpi, niin uskoisin, että tämä seuraava kryptojen bullmarkkina on alkanut, joka itsessään jo kertoo mun mielestä myös niin kuin paljon siitä, että miten toi likviditeettitilanne tuolla markkinoilla on kehittynyt, miten tämmöinen niin kuin riskisentimentti tuolla markkinoilla on kehittynyt ja kertoo ennemmin siitä, että ollaan käännytty niin kuin siihen uuteen härkävaiheeseen täällä, joka säteilee ennemminkin positiivisesti myös tuonne osakkeiden puolelle ennemmin tai myöhemmin. Ja tämä on yksi niistä semmoisista härkäsignaaleista mulle ainakin, joka niin kuin saa ajattelemaan positiivisesti niin kuin laajemminkin eri riskiasettien kehitystä tässä tulevaisuudessa. Ja tosiaan, kuten sanoit, niin se Spot ETF on se, mitä nyt odotetaan uutisia SEC:ltä siitä, että milloin se BlackRockin maailman suurimman varainhoitajan ETF varmaan ensimmäisenä hyväksytään, ehkä samalla hyväksytään monien muidenkin liikkeeseen laskijoiden ETF. Ja se voi olla, että se tulee se uutinen jo tämän vuoden puolella tai viimeistään tuossa ensi vuoden alkupuolella, joten tässä on niin kuin positiivisia katalyyttejä paljon. Toki tämäkin on semmoinen keissi, että sitä ollaan odotettu pitkään sitä uutista, hinta on noussut kohti sitä uutisjulkistusta, niin tuleeko tästä semmoinen sell the news-eventti, eli hinta nousee siihen uutiseen ja ehkä saadaan jonkunlainen hinnan nousu sen uutisen julkistamisen jälkeen, mutta sen jälkeen saadaan joku pieni korjausliike, niin se on hyvä kysymys, että miten se hinta käyttäytyy siihen. Mutta tämä nousutrendi on niin vahva, että kyllä itse niin kuin ehdottomasti etin nyt sitä ostopaikkaa, kun ollaan käännytty selkeäseen nousutrendiin ja nousut on 30 000 päälle, että itse uskon, että seuraavan 12 kuukauden aikana voi tapahtua aika hyviä asioita täällä kryptoskenessä. No nyt kun ihmetellään vielä näitä graafeja täällä TradingViewn puolella, niin joku oli kysellyt tuolla kommenttiosiossa, että mikä se oli se semmoinen indikaattori, joka kertoo sulle, että onko markkina ylimyyty tai yliostettu. Et normaalistihan ehkä tradeajat tai teknisen analyysin käyttäjät käyttää tämmöistä RSI:tä, eli Relative Strength Index, mutta se mitä sä käytit, niin se oli vissiin vähän erilainen. Joo, eli sitä ylimyytyä voidaan mitata monella eri indikaattorilla, mutta se, mihin mä oikeastaan viittasin tuossa viime viikolla ja oikeastaan toissa viikollakin, kun puhuin siitä, niin nimenomaan se, mitä me käytiin jaksossa 193 läpi, eli toi indikaattori pohjaongintaa, missä korostin, että on yksi indikaattori, joka on ollut superhyvä näiden ylimyytyjen pohjien tunnistamisessa tämän vuoden, viime vuoden aikana koronapohjissa, vuoden 18-19 vuodenvaihteessa, kun saatiin näitä merkittäviä pohjia. Eli se oli nimenomaan tämä osakkeet 50 liukuvan keskiarvon yläpuolella, ja nimenomaan silloin, kun tämä indikaattori antaa niitä pohjalukemia, eli päästään tuonne 10%, ja sinne tosiaan valuttiin nyt toistamiseen lyhyen aikavälin sisällä, eli toi tapahtui nimenomaan siinä perjantaina, kun markkina pohjas, niin käytiin tuossa alle 10, eli 9,75 taisi olla toi alin pohja tuossa perjantaina, eli saatiin toistamiseen lyhyen aikavälin sisään tämä yksi parhaista ostosignaaleista, ja nyt jos oli nimenomaan tämä indikaattori käytössä, joka tunnistaa näitä ylimyytyjä, poikkeuksellisen harvinaisia pohjia, niin tämä antoi just oikeaan aikaan sen ostosignaalin silloin. Normaalistihan loppuvuosi on yleensä sitä hyvää aikaa osakemarkkinoilla ja nyt sitten kausivaihtelun osalta, niin periaatteessa me ollaan nyt vähän niin kuin myöhässä sen osalta, että toi parin viikon takainen nousu, mikä nähtiin, niin
niin kuin tästäkin graafista näkee, niin se olisi pitänyt periaatteessa tulla jo aikaisemmin. Aika monet oli varmaan vähän sitä mieltä, että okei, että joulupukkirallit ja kaikki muut loppuvuoden nousut, niin se oli tässä, että vedetään mieluummin alaspäin koko loppuvuosi ja katsellaan ensi vuonna sitten uudestaan. Mutta olisiko se nyt sillä lailla, että pikkuhiljaa niin pörssi alkaa nostaa päätään ja saadaan jonkin sortin nousu kumminkin sitten loppuvuodelle? Joo, nopeimmat ehti jo toteamaan, että kausivaihtelu ei tänä vuonna toiminut, kun mentiin vielä alaspäin pari viikkoa pidempään kuin keskimäärin mennään. Mutta nyt tosiaankin toi käänne kun tapahtui, niin aika selkeästikin, niin ainakin se avaa mahdollisuuden sille, että tämä loppuvuosi on yhtä vahva kuin keskimäärin se on. Ja sen takia niin kuin hirveän karhusta näkemystä tähän loppuvuoteen uskalla ottaa, koska nämä viimeiset kuukaudet on yleensä niin vahvoja ja uskon, että siinä on potentiaalia tänä vuonnakin. Että ainoa ehkä semmoinen negatiivinen tekijä, jota niin kuin mietin, on se, että nyt kun tänä vuonna kuitenkin löytyy paljon osakkeita ja jopa sektoreita, jotka on laskenut tuota vuoden alusta, niin yleensä näillä rahastoilla ja isoimmilla niin kuin, rahaa hallitsevilla tekijöillä, toimijoilla tuolla markkinalla on tiettyjä myyntipainetta niihin heikosti performoineisiin osakkeisiin, jolloin etenkin ne sektorit tai osakkeet saattaa olla heikkoja silloin joulukuussa taas sitten, kun pikkasen uudelleen balansoidaan salkkuja ja ei haluta näyttää niitä huonoja osakkeita niissä, joka tarkoittaa sitä, että nämä heikoimmat, kuten Russell 2000-indeksi, niin saattaa olla jonkunlaisessa myyntipaineessa kuitenkin sitten taas joulukuun aikana, joka saattaa aiheuttaa jonkunlaista heikkoutta tonne. Mutta varmaan niin tämä marraskuu on hyvinkin potentiaalisesti vielä niin kuin aika positiivinen kuukausi näin kausivaihtelun kannalta ja joulukuustakaan on vaikea odottaa mitenkään supernegatiivista, mutta hyvä pitää mielessä toi, että siellä on kuitenkin paljon semmoisia osakkeita, jotka on laskenut vuoden alusta, joihin saattaa jonkunlaista myyntipainetta kohdistua sitten. Sitten tuloskauteen. Se häpettelee tässä nyt ihan viimeisiä henkosia vielä, ja me tuossa toisen Jukan kanssa itse asiassa tehtiin aikaisemmin tällä viikolla meidän YouTube-kanavalle Oksaharjun osavuosi jatkot, missä katsottiin niin kuin Suomi-painolla tuloksia, ja siellä lähinnä nyt sitten ollaan selvitty säikähdyksellä, että ei se ollutkaan ihan niin paha kuin mitä pelättiin sen olevan, mutta Jenkeissä, niin siellähän nämä tulokset ovat oikeastaan aika loistavia. Koska yritykset on ylittänyt noita tulosennusteita niin vahvasti, etenkin tässä tuloskauden edetessä, niin itse asiassa viime kvartaalin palkki on noussut tässä tuloskauden myötä. Ja mitä siinä kävi? Me tehtiin kaikkien aikojen ennätystulokset viime kvartaalissa. Eli kun tuloskauden alussa toi kolmas kvartaalin palkki oli selkeästi vielä niin kuin alempana kuin noi ennätyskvartaalit tuolla graafin vasemmassa reunassa, niin tulosyritykset oli kuitenkin sen verran vahvoja, että me tehtiin ennätystulokset ja se on aika kova suoritus tässä yleisessä ympäristössä, missä selkeästi niin kuin Eurooppa on heikko, Kiina on heikko, ja niin kuin aikaisemmin ollaan puhuttu, niin se on heijastunut myös niihin SP500-yhtiöihin, mutta se kotimarkkina on vaan niin supervahva, että ennätystulokset tuli ja se tulostaantuman kuoppa, mikä Jenkeissä oli, niin se on nyt selkeästi takana ja ollaan uusiin huippuihin vaan menossa. Ja tämä näkyy selkeästi myös tässä, jos katsoo tätä seuraavien kvartaalien tulosennustetta ja sitä vuosikasvua, mitä odotetaan. Ja Bloombergkin tämän otsikoi niin, että tulostaantuma on selkeästikin takana päin. Ja tästä eteenpäin odotetaan vaan niitä kasvavia tuloksia taas. Eli näyttää hyvältä Jenkkien puolesta, vaikka muu maailma koittaakin hieman jarruttaa. Ja tässä on vielä päivitettynä tämä kuva, mitä katsottiin aikaisemmassakin jaksossa, mistä näkyy tämä yritysten osuus, missä pääosa tulee liikevaihdosta jenkkimarkkinalta versus ne yhtiöt, jos tulee pääosa sitten tuolta niin kuin ulkomailta jenkkiyhtiöillä. Ja niin kuin näkyy tässä, niin 4% on tulokset laskenut niillä yhtiöillä, joilla pääosa liikevaihdosta tulee ulkomailta, ja peräti 8,6% on noussut tulokset taas niillä yrityksillä, joilta pääosa liikevaihdosta tulee jenkeistä omalta kotimarkkinalta. Tällä viikolla saadaan Jenkeistä taas inflaatiolukuja, ja nyt kun kuvaillaan ennen sitä hetkeä, niin voidaan totta kai ensi viikon jaksossa tarkistaa, että mitä sieltä oikein tuli, mutta ilmeisesti sieltä on kumminkin ihan positiivisia odotuksia ja yllätyksiä luvassa, vai miten se on? Joo, näyttää siltä, että nyt saadaan taas selkeästi alenevaa vuositason inflaatiota Jenkeistäkin, eli jos viimeksi oltiin siellä 3,7%, niin nyt ainakin odotukset on se, että se vuositason inflaatio hidastuu 3,3%. Ja yksi näistä niin kuin tärkeimmistä, mitä kannattaa nyt seuraavina kuukausina seurata, on nimenomaan tämä asumiskustannusinflaatio, josta ehkä niin kuin, kyllästymiseenkin asti ollaan jo jankattu, mutta nyt uskon, että vihdoinkin alkaa näkymään, että se ikään kuin inflaatiopiikki, joka siellä asumiskustannusinflaatiossa
tapahtui, joka jälkijättöisesti ollaan raportoitu siellä CPI-luvussa, niin se alkaa poistumaan sieltä, eli aletaan raportoimaan ikään kuin sitä normalisoitunutta asumiskustannusinflaatiota, joka rauhoittaa myös niin sitä pohjainflaatioindeksiä kuin sitä normaalia kuluttajahintaindeksiä. Ja mä tähän graafiin oikeastaan piirsin, että missä mä oletan ikään kuin, että mennään sen suhteen, että mitä tuolla niin kuin tällä hetkellä ollaan raportoitu, niin näkyy, että me ikään kuin raportoidaan vahvaa inflaatiopiikkiä, joka tapahtui vuonna 2021, mutta myös vuonna 2022. Ja tässä kun mennään joka kuukausi eteenpäin, eli tämä boksi siirtyy aina eteenpäin, niin nämä isoimmat piikit kohta tippuu pois ja siirrytäänkin tänne niin kuin negatiivisiin kuukausiin. Ja muutenkin, jos miettii tätä inflaatiota tuolla asumiskustannuksissa, niin tässä aika hyvin näkyy se, että jos vertaa vuotta 2023 näihin pandemian edeltäviin vuosiin, niin nähdään, että vaikka tuo on niin tosi syklinen tuo asumiskustannusinflaatio kuukausitasolla, eli se on vahvaa alkuvuodesta ja heikkoa sitten loppuvuodesta, niin tästä nähdään, että tämä vuosi 2023 on itse asiassa jopa niin kuin matalampaa tämän asumiskustannus- ja vuokrakustannusinflaation osalta kuin mikä se on ollut se normaali taso tuolla vuosina 2018 ja 2019. Eli sittenkin on aika perusteltua sanoa, että sitä inflaatio-ongelmaa ei ole tällä hetkellä siellä asumiskustannuksissa, vaikka siellä tämänhetkisessä inflaatioraportissa edelleenkin raportoidaan 7,2% se asumiskustannusinflaatio, mutta tässä tulevina kuukausina se alkaa nyt hellittämään, kun tuo jälkijättöinen inflaatio alkaa normalisoitumaan. Ja sitä kautta se voi tuoda selkeää ikään kuin alaspäin vetävää painetta siihen inflaatiolukuun kanssa tässä seuraavaan suurin piirtein 6 kuukauden aikana. Ja uskon, että se alkaa pikkuhiljaa nyt näkymään tässä tai viimeistään niin kuin tuossa seuraavassa inflaatioraportissa. Ja kun katsoo noita vertailukausia tuossa Jenkki-inflaatiossa, niin uskoisin, että varmaan siinä niin kuin ensi vuoden toukokuun paikkeilla voidaan hyvinkin olla jopa siellä niin kuin 2% vuositason inflaatiossa, että siinä vaiheessa se olisi täysin normalisoitunut sinne Fedin targettiin se inflaatio. Ja sitten vielä tämä toinen kategoria, eli bensan hinta, mihin viittasin tuossa aikaisemmin, kun puhuttiin öljystä, niin tässä näkyy se bensan hinnan kehitys Jenkeissä, eli tässä on selkeästi niin kuin vielä vahvempaa ollut sen droppi, ja sen droppi oikeastaan lähteni jo aikaisemmin käyntiin kuin mikä tuolla öljyn hinnassa tapahtui. Ja tämä oli se yksi niistä tekijöistä, jotka nosti sitä kuukausitason inflaatiota tuossa syksyn aikana Jenkeissä, ja oli pelko se, että öljyn hinta jatkaa vahvaa nousua, ja sitten tuli vielä tämä uusi sotatilanne tuolla Lähi-idässä, ja sen pelättiin entisestään kiihdyttävän sitä öljyn hinnan nousua ja bensan hinnan nousua. Toisin onkin käynyt, ja tämä on nyt ennemminkin inflaatiota alastuava tekijä taas tässä tämän kuukauden aikana ja seuraavien kuukausien aikana. Eli siinä mielessä ollaan saatu nyt hyviä inflaatio-uutisia niin Euroopasta, jos tiputtiin alle 3%, kun nyt Jenkeistäkin, jossa viittaa siihen, että taas lähdetään valumaan sinne alle 3%, että tämä viimeisin prosentti tai 1,5 on niin kuin se vaikein saada sinne 2%, mutta tässä yli ajan, kun nämä inflaatiopainot on selkeästi hellittänyt ja disinflatorinen prosessi on käynnissä, niin ei ole niin kuin mitään syytä, minkä takia sinne ei tultaisi valumaan mun mielestä. Aikaisemmin tässä syksyllä mehän puhuttiin TC:ssä siitä, että Jenkeistäkin oli tosi paljon tullut konkurssihakemuksia ja se ei varsinaisesti kuulostanut hirveän hyvältä, että varmasti korot vaikuttanut osaltaan siihen, mutta nyt sitten niin Jenkeissä ollaan kumminkin tällä hetkellä perustamassa ennätysmäärä uusia firmoja. Niin tästä kuvaista nähdään, että tähän mennessä vuotta ei olla ainakaan tämän otannan mukaan perustettu ikinä näin paljon uusia yrityksiä. Tosiaan tässä, kuten kaikessa, on hyvä soveltaa sitä nettoajattelua, että kun nostetaan niitä yksittäisiä datapointteja ja nimenomaan kun aika paljon näkee sitä negatiivisia pointteja tuolla kun selaa Twitteriä, mistä sekin konkurssidata tuli, niin on hyvä huomioida se, että mitä sitten siellä niin kuin uusien yritysten perustamisen puolella tapahtuu. Että vaikka niitä vanhoja menee konkurssiin aikaisempaa enemmän, niin mikä se on se kokonaisuus, mitä tapahtuu. Et loppupeleissä tästä oikeastaan nähdään, kun ajatellaan sitä molempia datoja yhdessä, niin tapahtuu selkeästi semmoista luovaa tuhoa, mikä on loppupeleissä niin kuin pitkässä juoksussa taloudelle kuitenkin hyödyllistä. Eli ne huonot firmat menee konkurssiin ja ne tuotannon tekijät siirtyy näihin uusiin firmoihin, jotka todennäköisesti sitten tuottaa lisäarvoa. Ja sitä kautta tämä on niin kuin ennemminkin taloutta tervehdyttävää tekemistä, että ne vanhat menee pois ja uudet tulee tilalle. Ja tätä voi sitä kautta pitää aika hyvänä uutisena itse asiassa. Ja tätä dataa en ollut aikaisemmin nähnyt, joten nostetaan se nyt esiin kanssa.
Ja toinen, mikä on erityisen positiivista, mitä tuolta Jenkeistä kantautuu tällä hetkellä, on toi teollisuuden rakentaminen. Ja se on kuvattuna tuolla oranssilla kuvaajalla, eli se kuvaa sitä, että kuinka monta miljardia jenkkiteollisuuden rakentamiseen käytetään tällä hetkellä. Ja siihen on monia syitä, jotka ehkä niin kuin lähti tuolta koronasta jo, eli huomattiin, että toimitusketjut yrityksillä on aika heikkoja, menee helposti rikki, eli sitä tuotantoa alettiin tuomaan kotimaahan jo siinä korona-aikaa, ja kun kauppasota uhkaa on ollut tässä niin kuin päällä, sitä kautta ollaan tuotu sitä teollisuutta takaisin kotiin päin. Ja nyt ehkä viimeisenä vielä se, että Jenkeissä on tuo iso fiskaalielvytys, joka nimenomaan painottuu siihen, että etenkin että kriittistä tuotantoa tuodaan takaisin Jenkkeihin, eli puhutaan akkujen valmistuksesta, sirujen valmistuksesta, niitä jenkkivaltio tukee erittäin aggressiivisesti, ja tästä näkyy oikeastaan niin kuin se, että kuinka se vaikuttaa siihen teollisuuden rakentamiseen, ja se on tällä hetkellä hurjalla tasolla, ja periaatteessa tämä kertoo just siitä, että miten niitä tehtaita tällä hetkellä rakennetaan, mikä on se seuraava vaihe, kun ne tehtaat on rakennettu. Sinne tarvitaan taas työntekijöitä, ja se on ikään kuin taloudelle taas aika positiivinen ajuri. Niin, ja tämähän totta kai sitten omalta osaltaan vaikuttaa sitten Jenkkien BKT, että jos se tuotanto on joskus aikaisemmin ollut jossain muualla, niin nyt se sama tekeminen tuodaankin sitten sinne omaan kotimaahan, niin sehän totta kai nostaa jo sitten oman bruttokansantuotetta. Kyllä, ja se mitä mä itse kanssa mietin tässä on nimenomaan se työn tuottavuuden tehostuminen ja se, että kun meillä on iso teollisuusinvestointibuumi uusiin tehtaisiin, niin totta kai ne toteutetaan sillä uusimmalla teknologialla, hyödynnetään niin kuin sitä robotiikkaa, tekoälyä, data-analytiikkaa ja kaikkea, mitä ollaan tässä niin kuin vuosikymmenen aikana opittu, kun ehkä sitä tuotantoa vietiin Kiinaan ja Aasiaan ennemmin tuolla niin kuin 90-luvulla, ehkä 2000-luvulla. Nyt jos sitä tuodaan takaisin, niin se mahdollistaa harppauksen siinä työn tuottavuudessa sen lisäksi, että me vahvistetaan sitä kotimarkkinaa tuomalla sitä tuotantoa takaisin Jenkkeihin. No jos teollisuuden ala on nyt ollut se, mikä on Jenkeissä laahannut, ja nyt jos näitä datapointteja katsoo, mitä tässä slaidilla on, niin näähän nyt ei ehkä ihan varsinaisesti niin kuin signaloi mistään ainakaan hirveän pahasta taantumasta. Ei missään nimessä, että tuo teollisuuden tulevaisuus näyttää ennemminkin erittäin valosalta. Ja kuten mainitsin, niin tuo teollisuus on nimenomaan se tekijä, jos miettii näitä 6 eri datapointtia, minkä perusteella NBER sen taantuman Jenkeissä määrittäisi, jos semmoinen olisi tullakseen, niin nuo teollisuuden indikaattorit, jotka on tuossa alimpana noin 2, ne on ollut semmoisia, mitkä on tässä viimeisen vuoden aikana mennyt ennemminkin sivuttain ja ollut ikään kuin niitä ainoita, jotka on kiellynyt siitä jonkunlaista hidastuvasta kehityksestä. Ja nyt jos miettii sitä, että minne nämä kehittyy tästä jatkossa, niin tuossa on niin kuin yksi niin kuin hyvin positiivinen tekijä, että minkä takia ennemminkin nämä lähtee tästä hetkellisestä heikkoudesta virkoamaan ja tekemään samanlaista kuvaajaa kuin nämä 4 ylempää, jotka liittyy yksityiseen kulutukseen, työmarkkinaan ja muihin, jotka on edelleenkin jatkanut vaan uusien huippujen tekemistä eikä kieli millään tavalla sitä taantumasta. Viime viikolla tehtiin aika paljon muutoksia tähän masterslideen ja nyt sitten oikeastaan kaikki tämäkin, mitä tässä jaksossakin on puhuttu, on ollut suhteellisen positiivista ja härkästä näkemystä ja kaikki se oikeastaan kiteytyy tässäkin, että ilmeisesti odottelet ihan hyviä auvoisia aikoja Jenkkien osakemarkkinoilla ainakin. Uusia huippuja ensi vuodelle niin tuloksissa kuin osakeindeksissäkin. Ja karhu- ja härkätasot, niin ne on nyt sitten tämänlaiset, eli jos me ollaan 4 tonnin päällä, etsitään longipaikkoja. Alle 3800, niin siellä etsitään sitten niitä shorttibetsejä, mutta ilmeisesti toi väli, mikä tuossa on, niin sitten siinä ilmeisesti istutaan käsien päällä ja odotellaan vai kuinka? Jos niin alas valutaan, niin silloin voi ennemmin tarkastella markkinaa, että mikä sillä hetkellä näyttää todennäköisemmältä, mutta niin kauan kuin ollaan tuon 4 tonnin päällä, niin ei ole mitään syytä miettiä mitään muuta kuin longibetsejä markkinoilla ja lisätä osakepainoa tuolla salkussa. Kyllä mäkin haluaisin pari indeksiveiviä ottaa vielä tässä loppuvuonna. Niitä ei ole tullut vähän aikaa otettu. Melkein voitaisiin mennä salkkuihin katsoa, mitä sä oot tehnyt. Ja niitä indeksiveivejä odotellessa, niin tässä tämä salkku nyt olisi edelleen hyvin vahva uraanipaino kehityksen suhteen. Ei varsinaisesti mitään hirveästi kerrottavaa tai raportoitavaa, mutta miten se sun salkku? Tuossa kun katsottiin ennen kuvauksia, niin tänne oli ilmestynyt Finnairin merkintäoikeuksia. Onko se nyt merkkaamassa näitä osakkeita, onko se tekemässä treidiä näillä merkintäoikeuksilla vai mitä ihmettä tässä oikein on tapahtunut? Tämähän nyt on ilmeisesti ainakin Suomi-omistajien keskuudessa hirveän suosittu osake ja ihan hirveän hässäkän aiheuttanut tämä koko merkintäoikeusanti, niin mikä tämä sun
kulma, millä sä oot tullut tähän tradeen, niin mikä se on? Joo, tosiaankin tämä merkintäoikeusanti, joka itsessään on niin suuri, eli haetaan 600 miljoonaa uutta rahaa omistajilta. Se 600 miljoonaa oli about sama kuin Finnairin markkina-arvo ennen tätä Annin alkua. Eli tämä on niin kuin Finnairin koko luokkaa nähden ihan super iso tämä anti, ja sen takia tämä on aiheuttanut tietynlaisen erikoistilanteen tuonne markkinalle. Ja mun mielestä se on ehkä jopa ylireagointi, kuinka paljon nyt toi osake tulee tämän Annin seurauksena laskemaan. Eli nyt käytännössä noilla merkintäoikeuksilla saa ostaa tuota Finnairin osaketta 3 sentin hintaa, ja se on suurin piirtein 3 sentin korvilla varmaan se osakkeen hinta silloin, kun tuo anti on ikään kuin päättynyt, ja nämä osakesarjat yhdistetään sitten samaksi Finnairin osakkeeksi tuossa loppukuusta. Ja jos oltaisiin sanotaan 3 sentissä suurin piirtein, niin se Finnairin markkina-arvo olisi tosiaankin edelleenkin se noin 600 miljoonaa. Eli oikeastaan se Finnairin markkina-arvo ei ole kasvanut minnekään, vaikka ollaan kerätty 600 miljoonaa uutta rahaa omistajilta. Ja itse uskoisin, että kun tuo Annin myyntipaine helpottaa tuossa viimeistään osakesarjojen yhdistymisen jälkeen, niin tuossa on jonkunlaista nousuvaraa potentiaalisesti, jos miettii seuraavaa kuukauden, 2 kuukauden, 3 kuukauden, ehkä jopa 6 kuukauden aikasarjaa tästä eteenpäin. Ja se perustuu osittain siihen, että mun mielestä Finnair menee tällä hetkellä loppupeleissä ihan hyvin. Eli Finnair on viimeiset 5 kvartaalia ollut itse asiassa positiivisia. Ja firma on tehnyt liikevoittoa aika nätisti kuitenkin, eli se tämän vuoden guidance on tuolla 200 miljoonan korvilla suurin piirtein. Eli tehdään aika hyvää tulosta, ja jos puhutaan 200 miljoonan liikevoitosta 600 miljoonan markkina-arvolla, niin ne arvostuskertoimet ei ole enää kovinkaan korkeat. Vaikka lentoyhtiöt ei yleensä ole ollut hirveän hyviä sijoituskohteita, ja Warren Buffettkin sanoo, että jos haluaa tulla miljonääriksi sijoittamalla lentoyhtiöön, niin pitää aloittaa miljardöörinä, mutta haetaan enemmänkin tämmöistä niin kuin lyhyemmän aikavälin peliä tässä, ja niin kuin uskomus on itsellä se, että tämä anti on vain aiheuttanut niin kuin ylimääräistä ja niin kuin ylitse vuotavaakin myyntipainetta tuohon osakkeeseen, ja se voi lähteä normalisoitumaan ikään kuin sen hyvän tuloskehityksen tukemana kuitenkin tässä tulevien viikkojen ja kuukausien aikana sitten tuo osakkeen hinta. Kuulostaa vähän siltä, että sä aiot ihan oikeasti käyttää nämä merkintäoikeudet, eli ei ole ollut pelkästään trading merkintäoikeuksilla. Kyllä, merkkaan osakkeita niillä. Ja nimenomaan se syy, minkä takia mä ostin noita merkintäoikeuksia, oli se, että kun Finnairiin periaatteessa pystyy sijoittamaan 3 eri tavalla. Ostamalla sitä vanhaa osaketta, ostamalla jo kaupankäynnin kohteena olevaa uutta osakesarjaa tai ostamalla näitä merkintäoikeuksia. Näistä 3 tavasta halvin tapa sijoittaa Finnairin oli ostaa näitä merkintäoikeuksia. Vaikka pörssin pitäisi olla jollain tavalla tehokas, niin näillä kaikilla 3 tavalla omistaa Finnairia oli kuitenkin eri hinta pörssissä. Eli niin vanhoinen osakkeisiin sijoittaminen oli kaikista kallein tapa omistaa sitä samaa osaketta, mikä tulee olemaan sen yhdistetyn osakesarjan jälkeen silloin loppukuusta. Se sama tietty lappu, niin 3 eri hinnalla sai ostaa Finnairia pörssistä, ja ostin sen takia merkintäoikeuksia, koska se oli näistä halvin tapa sijoittaa tuohon Finnairiin. Eli kaiken tämän kikkailun jälkeen sä tuut maksaneeksi vähän reilu 3 senttiä per osake, ja toivot, että sitten tämän Annin päättymisen jälkeen osakkeen hinta tulee olemaan totta kai enemmän, jotta tekisit jotain tuottoa. Eikö vaan? Kyllä. Pörssi tarjoilee aina välillä tämmöisiä erikoistilanteita, ja ainakin sä pyrit niitä parhaas mukaan hyödyntämään. Et mähän en nyt ihan samalla pysty veivaamaan erilaisten pankkiregulaatioiden takia, mutta toivon mukaan niin sä pääset tästä voitollisena sitten ulos. Katsotaan. Yes. Ja siinä oli taas tämän viikon veivailut ja kikkailut, ja ensi viikolla ihan normaalin tapaan nähdään, mutta sitä ennen niin muista pistää peukkua, pistää kanavaa tilaukseen, ja itse asiassa 200 jakso, se lähenee. 2 viikkoa aikaa. Siihen on enää 2 viikkoa aikaa, ja silloin tulee olemaan live-treidauspläjäys. Siellä on Jukka edelleen puolustamassa vanhaa Heavyweight Champion-titteliään edellisten vuosien voittajana. Ollaan saatu pari uuttakin naamaa sinne treidaamaan, ja se on sitten 200 jakso. Kannattaa ehdottomasti silloinkin tulla katsoa, että mistä oikein on kyse. Kuun lopussa live treidataan, ja seuraavalle viikolla ei muuta kuin hyviä treidejä tähän väliinkin. Morjens! Moro! Tässä esitetty ei ole, eikä sitä tule käsittää kehotukseksi merkitä, ostaa tai myydä arvopapereita. Sijoittajan tulee sijoituspäätöksiä tehdessään perustaa päätöksensä omaan arvioonsa sekä ottaa huomioon omat tavoitteensa ja taloudellinen tilanteensa. Rahoitusvälineiden arvo voi nousta tai laskea. On olemassa riski, ettet saa sijoittamiasi varoja takaisin.